Tervetuloa Studio Kryptaan ja katsomaan Sakastissa puhutaan -ohjelmaa. Tosin me ollaan jälleen täällä Esko Pastorin pappilassa ja sen kellarissa meidän teemajaksoissa. Ja me edellisessä jaksossa puhuttiin vähän kansankirkosta ja suhteesta siihen, kansankirkon jäsenyydestä, ja hieman samanlaisessa tunnelmassa jatkettaisiin tänään näin vaarallisesti suorastaan. Nimittäin puhuttaisiin vähän lähetyshiippakunnan suhteesta herätysliikkeisiin ja mitä keskusteluja on käyty ja minkälaisia teemoja on ollut puolin ja toisin esillä. Ja monenlaista yhteydenpitoa on ollut jo pitkään, ja myös meidän historia on aika vahvasti linkittynyt eri herätysliikkeisiin ja niiden elämään. Ehkä ne alkuun voisi kysyä, että mikä on, Esko, sinun suhteesi tai taustasi suhteessa herätysliikkeisiin? Onko minkälaista herätysliiketaustaa? Joo, kiitoksia Joel. Mä en tiedä kuinka paljon pitää olla tausta, että sen voi mainita. Siis opiskeluaikana olin aktiivinen toimija OPKossa, eli Suomen opiskelijakoululaislähetyksessä. Ja sitten ensimmäinen työpaikka mulla oli Suomen Raamattuopistolla. Mä olin siellä opettajana. Ja näistä on jäänyt ihan hyvät muistot, ei ole mitään pahaa sanottavaa niistä. En ole kylläkään sitten jatkanut erityisesti näiden toiminnassa sen jälkeen, kun sitten valmistuin ja rupesin papiksi lähetyshiippakuntaa. Mutta se ei nyt johdu mistään antipatiosta tai siitä, että olisi jotenkin sieltäkään savustettu minua ulos, mutta se on vaan näin. Mutta täällä on ne varmaan niin tämmöisen viidesläisen kristillisyyden piirissä ehkä ollut nämä taustat. Joo, mulla itselläni on taustaa viidesläisessä liikkeessä, erityisesti kansanlähetyksen Ryttylästä, missä on ollut useamman vuoden opiskelijana, ja ne on ollut itselleni hyvin tärkeitä vuosia. Ja opiskelu. Sulla oli sellainen laitoskierre siinä, eikö vaan? Joo, mä olin useamman vuoden putkeen Ryttylässä, ja sitten en jämähtänyt vain sinne kuitenkaan, vaikka ne jossain vaiheessa näytti pahalta. Ja sitten on ollut opiskeluaikana evankelisissa opiskelijoissa mukana ja jopa ollut työmarkkinatuella Sleyn julistustyöntekijänä aikoina nuorena poikana. Se on mun ensimmäisiä työpaikkoja, että voi laittaa pöytäkirjoihin. Ja sitten on semmoinen, että toivon mukaan valmistuvassa väitöskirjassa niin on tutkinut reilun vuosikymmenen Simo Kivirannan teologiaa, joka on tämmöinen vanha sleyläinen evankelisen liikkeen opettaja. Voisi sanoa, että mä oon viimeisen puolitoista vuosikymmentä niin kuin elän ja hengitän sleyläistä teologiaa sitä kautta. Ja siten se teologinen maisema näitä kautta on ja kulttuuri on sillä tavalla tuttu. Mm-hmm. Mutta tässä tilanteessa, kun me ollaan, niin paljon voisi nostaa esille siitä, että miten lähetyshiippakunnan syntyprosessissa on hyvin monenlaisista eri herätysliiketaustoista tullut mukaan rakentamaan, ja tietyllä tavalla se yhdistää näitä perinteitä. Ja sitten on kuitenkin se kysymys sit koko ajan, että mikä on nyt, kun me ollaan kuljettu oman polkumme ja ollaan itsenäinen kirkko, ja kun nämä herätysliikkeet, mihin on jäänyt sitten vahva linkki, on vielä kansankirkon ikään kuin sen kehikon sisäpuolella. Ja se tuo sitten monenlaisia keskusteluja ja yhteydenpitoa ja myös kysymyksiä ja ehkä vähän miten sanoisi, sieltä käsin joskus syytöksiäkin, tai etteikö me oikein ymmärretä. Ja näin. Mitä tästä herätysliikesuhteista tai linkeistä tällä hetkellä tai keskusteluista susta olisi kiinnostava nostaa tänään esille? Mistä me tässä puhutaan tässä ohjelmassa? Mistä me oikein puhuttaisiin? Niin, no mä voisin ehkä heti kyseenalaistaa sun ensimmäisen kommentin tällä niin selkeän puukotus ja näin. Siis onko meillä vahvat linkit? Okei, siis joillain seurakuntalaisilla on hyvinkin vahvat kontaktit ja voimakas ehkä perhe- tai suvun perintö, että ollaan kuuluttu monessa sukupolvessa johonkin tiettyyn liikkeeseen ja sinne on niin kuin vahva sidos yhäkin. Mutta tosi paljon meillä on seurakuntalaisia, joilla ei ole mitenkään niin kuin erityisen voimakkaasti ainakaan mihinkään liikkeeseen. Tai sitten ei ole mihinkään yhteen liikkeeseen, vaan silloin niin kuin yleisesti käydään vähän tuossa ja tuossa. Käydään noilla kesäjuhlilla ja sitten käydään noiden kesäjuhlilla, mutta sellaista, niin kuin, että me ollaan nyt
evankelisia tai me ollaan kansanlähetysläisiä, niin joidenkin kohdalla on näin, mutta mä luulen, että suurimmalla osalla seurakuntalaisista ei ole tämän tyyppistä kovin voimakas. Mutta tässä toki seurakuntien välillä on eroja, mutta ei ole välttämättä sellaista kovin voimakasta. Että jos tämä ohjelman katsoja nyt tuntee itsensä ulkopuolisesti, koska hänellä ei ole erityisen voimakasta suhdetta mihinkään herätysliikkeeseen, niin älä tunne niin. Älä tunne sillä tavalla. Joo, ja varmasti se on juuri noin, että on semmoisia, jotka on ollut vuosikymmeniä rakentamassa vaikka paikallisten herätysliikkeen toimintaa. Ja sydän on vahvasti siellä, vaikka sitten on lähdetty etsimään seurakuntaa lähetyshiippakunnasta. Ja sitten on niitä, joilla on selkeästi sydän ja identiteetti lähetyshiippakunnassa, mutta siihen on sitten kodin perintönä tai historian puolesta jäänyt tämmöinen, miten sanoisi, herätysliikkeen mauste, joku tämmöinen painotus tai tiettyjä kulttuurisia asioita. Ja tästä me päästään myös siihen kysymykseen, mikä esitetään meille suoraan tai epäsuoraan, ja siitä on jossakin herätysliikkeen ohjelmissa ja teksteissä ollut joskus esillä ikään kuin huoli siitä, kun on esitetty se kysymys, että voisiko löytyä yhteys lähetyshiippakunnan ja herätysliikkeiden välillä. Se on varmasti monenlaisia kysymyksiä ja asioita, ja siinä on yksi asia on se, että siinä on nämä teologiset kysymykset, mitä voi olla. Ja sitten on ehkä vielä useammin erilaiset kulttuuriset asiat. Siis että kyllä me on niin kuin sama luterilainen perusta. Me helposti voidaan sanoa, että Raamattu ja luterilaiset tunnustuskirjat. Mutta oikeastaan ne tulee helposti ne kysymykset oikeastaan sitten tämmöinen kirkollisen käytännön, kirkollisen praksiksen kysymykset, miten toimitaan. Tai ainakin se kysymys esitetään meille. Ja herätysliikejohtaja esittikin, että olisi haastava, että jos herätysliikkeet liittyisi lähetyshiippakuntaan juuri sen vuoksi, että meillä olisi jotenkin, en muista mitä sanaa hän käytti, mutta että meillä on niin yhtenäistä kaikki, että onko meillä tilaa moninaisuudelle tai erilaisille perinteille. Millaisia ajatuksia tämä herättää sinussa? No joo, siis okei, tässä on kaksi kysymystä. Siis on nykyhetki lähetyshiippakunnassa meillä, mitä meillä on. Sen toinen on tämä tämmöinen tulevaisuuden spekulaatio. Voisi sanoa, että ehkä nykyhetken suhteen, niin voisi sanoa sillä, että herätysliikkeiden historia on meidän kaikkien yhteistä historiaa. Ja tämän ohjelman edellisessä paljon suosiota saavuttaneessa jaksossahan me puhuttiin tästä kirkon kontinuiteetista ja siitä, että miten me katsomme niin kuin Suomen evankelis-luterilaisen kirkon historiaa taaksepäin ja voimme sanoa, että tämä on meidän kirkkomme historiaa myös. Että me niin kuin jatkamme sitä. Niin kyllähän siihen silloin myös kytkeytyy se ajatus siitä, että tämän Evankelis-kirkon piirissä syntyneet herätysliikkeet, niin ne ovat jotenkin meidän historiaamme myöskin. Meidän on Paavo ja Hedberg. Meidän on Ukko Paavo ja Hedberg ja Telppäsniitty ja muut tällaiset. Tavallaan näin. Ja siis tietenkin me emme nyt halua ryöstää keneltäkään heidän omaa idoliansa itsellemme, mutta voidaan sanoa, että kyllä me niin kuin sillä lailla voimme katsoa tätä suomalaisen luterilaisuuden historiaa ja sanoa, että se on se tausta, mistä me tulemme. Ja vaikka missä me nähdään tämä, niin on virret. Mehän lauletaan paljon virsiä, jotka on syntyneet vaikka körttiläisyyden parissa tai rukoilvaisuuden piirissä tai sitten evankelisessa liikkeessä. Tämmöisiähän on ihan siis vaan tullut tähän Suomen Evankelis-kirkon virsikirjaan. Niitä me lauletaan ihan ilolla laulammekin, eikä siinä ole mitään sellainen problematiikkaa. Että voisi sanoa, että näissä asioissa me ollaan ehkä tietysti mielessä me voidaan sanoa, että me ollaan sellainen valikoivia ja eklektisiä, että me otetaan vähän sieltä sun täältä, mitä on hyvää, ja tuodaan sitä yhteiseen kokemukseen. Mutta sillä lailla niin kuin, mä en tiedä, että elääkö minkään herätysliikkeen traditio niin kuin sellaisenaan, jos sitä nyt edes missään voi niin kuin sellainen jotenkin kauheasti määritellä, niin lähetyshiippakunnan piirissä. Että meillä on meidän omat tapamme ja oma olemisen tapamme ja voisi sanoa, että musta tuntuu, että meidän seurakuntalaiset aika hyvin myös niin kuin on löytänyt jotenkin rauhan tämän asian kanssa, että he saattaa pitää jostakin asiasta, mutta sitten ei ajatella sitä, että nyt meidän täytyy tämä meidän seurakuntamme muuttaa
tämän näköiseksi. Niin, että sinänsä me tietenkin tunnustamme sen tunnustukseemme laitetun kohdan siitä, että teologinen ykseys täytyy olla sanasta ja sakramenteista, evankeliumin julistuksesta ja sakramenttien toimittamisesta, mutta ei ole välttämätöntä, että kaikki vaikka Jumalan palvelus, traditiot ja näin olisi täysin yhtenäiset. Ja samalla on ollut valtava hyödyllistä meidän kirkolle se, että Jumalan palvelus on aika lailla samanlainen, menet mihin vaan. Se on suuri turvallisuutta tuova asia, ei tarvitse jännittää, millaista siellä on. Ja se on palvellut, mä ajattelin, että se on ollut tärkeä asia lähetyshiippakunnan kannalta. Mutta se jos vähän niin kuin sanotaan, että lähetyshiippakunnan pappi voidaan ottaa periaatteessa missä tahansa paikkakunnalta ja panna mihin tahansa paikkakunnalle, ja se pystyy siellä pitämään Jumalan palveluksen ilman, että se täytyy käydä läpi joku täydennyskoulutus tästä paikallisesta traditiosta. Että vaikka pientä variaatiota on, jossakin lauletaan jotain, jossakin ollaan vähemmän laulamatta, kohti ei tämmöistä pientä, miten liturgia elää, mutta sinänsä meidän tuttu luterilainen Jumalan palvelusliturgia on sama eri puolilla. Ja tämä on myös teemana, mikä itse aina välillä hämmentää, ehkä tuntuu vähän epäreilultakin, että kun eri yhteyksissä voi olla tämmöinen teema vaikka, että onko lähetyshiippakunta kauhean korkeakirkollinen. Yksi on ihan se teologinen käsite, jos ruvetaan oikein purkamaan, että mitä sillä tarkoitetaan, ja se teologian historiallisesti, jos ollaan tarkkoja, niin se osuu aika huonosti lähetyshiippakuntaa, koska sen tausta on tämmöisessä oikeastaan monesti teologiselta sisällöltä hyvin liberaalissa kirkollisuudessa, jossa on kuitenkin rakastettu korkeaa liturgiaa. Niin. Ja kun lähetyshiippakunta on, me olemme toki liturgisia, mutta jos me ruvetaan laittamaan janalle, että on joku, missä on, voisi sanoa, että englanniksi smells and bells, hyvin, hyvin kaikilla krumeluuren liturgia ja sitten on jotakin kveekarien, missä ei ole mitään. Tyhjä kokoushuone. Missä istutaan hiljaa. Niin, mehän ollaan tämmöistä hyvin rauhallisia keskitien kulkijoita, voisi sanoa. Siis meillä on hyvin perinteinen tuttu luterilainen Jumalan palvelus. Toki me arvostamme siis liturgista Jumalan palvelusta. Toki me siihen pitkään kirkolliseen perintöön me liitymme, mutta ei se tässä niinku suhteessa vaikka kansankirkosta nousevaa Jumalan palveluskaavaa, niin ne on ihan kaikkiaan sieltä tuttuja elementtejä, että me emme ole mitenkään kummallisen korkeakirkollisia. Niin, no mä oon tavallaan samaa mieltä sun kanssa tosta, mutta ehkä mä voisin siihen lisätä, että kun aika on kulunut, niin kyllähän rupeaa myös muodostumaan sellainen, mitä me voitaisiin kutsua lähetyshiippakuntalaiseksi tavaksi tehdä asioita. Ja se on mun mielestä ihan terve ja normaali kehitys, vaikka esimerkiksi yksi seikka on se, että me lauletaan psalmit. Eihän Suomessa ei varmaan mikään muu kirkkokunta, paitsi niin kuin ortodoksit ja katoliset, mutta niin kuin siis sillä tavalla laula psalmeja kuin me. Ja sehän johtui vain siksi, sitten virsikirjana ei ole painettu psalmeja, mutta meidän luterilaisia virsikirjassa ne on, niin on helppo laulaa sieltä. Et se on yksi sellainen hyvin lähetyshiippakuntalainen piirre, on se, että jokaisen jumalanpalvelukseen ainakin voi kuulua laulettu psalmi seurakunnan ja papin vuorolauluna esimerkiksi. Se on aika lähetyshiippakuntalainen piirre. Ja kyllähän tämmöisiä saa tulla ja kehittyä. Se on aivan luonnollista. Mutta ehkä se, mikä kysymys nyt, mikä sä kysyitkin tuossa jo, ja nyt me oltiin jo pontevasti menossa ihan muihin aiheisiin, mutta siis se kysymys tavallaan siitä, että onko lähetyshiippakunnalla tai olisiko lähetyshiippakunnalla valmiutta niin kuin sisällyttää itsensä tai miten tulisi ajatella, jos nyt meille tulisi jollekin paikkakunnalle 300 lestadiolaista, jotka sanoo, että hei kuulkaa, me ollaan nyt päätetty, että me halutaan tulla lähetyshiippakuntaan. Ja sittenhän sä ootkin siinä, että sulla oli se sellainen 50 hengen seurakunta ja mitäs me nyt tehdään tämä asia. Et onko lähetyshiippakunnassa tämmöistä niinku periaatteellista valmiutta tai niinku sisällyttää itsensä herätysliikkeet, jos he haluaisivat. Ehkä he ei halua tulla, mutta jos he haluaisivat. Siis mä ajattelen, että lähetyshiippakunta on aika monessa kysymyksessä mainettaan avoimempi toimija. Kyllä, siis tietysti teologisesti... Me tässä ohjelmassa olemme avoimuuden puolella. Joo, laitetaan se ohjelman sinne teksteihin isolla
tai pienellä präntättynä. Siis tietyt teologiset kysymykset toki me sanomme, että näissä me haluamme horjumatta pysyä. Että vaikka kaikesta ei ole varmoja, niin tämä on niin se tie, millä me kuljetaan tai kaikkiin taistoihin ei haluta lähteä. Ja missä on vakaa kirkon tie eteenpäin. Ja sitten on yksittäisiä kysymyksiä, missä varmaan myös tämän Jumalan palveluksen, että missä se rajat menee, niin se on aidosti haastava kysymys. Mutta ajattelen myös siinä, että kyllä yhteinen miten semmoinen riittävä perusta on löydettävissä myös semmoisesta yhteisöjen kanssa tai taustasta käsin, jossa jotkut vaikka meidän nykyisessä Jumalan palvelusjärjestyksessä tai tavoissa, jotka tuntuu vieraalta. Ja toki se, että kun me sanotaan järjestyksessä, että mihinkä tiettyyn sillä tavalla sidottu, mä sanon, että luterilaisen perinteen mukainen, joka on tietoisesti sanottu sillä tavalla, että se ei voi olla mitä vaan. Että kirkon täytyy tutkia, että onko tämä mahdollinen ja hyvä, mutta se ei toisaalta ole myöskään mikään näin niin kuin tietty järjestys. Ja sitten mä luulen, että aika pian keskustelussa nousisi esiin, että mikä esimerkiksi meidän nykyisessä Jumalan palvelukset olisi jostakin taustasta, mikä siinä olisi vaikeaa, koska se on ihan tuttu luterilainen Jumalan palvelusjärjestys, vai onko se, että hiippa on liian korkea vai mikä se on se asia, vaikka mä ymmärrän, että psalmilaulu voi olla vierasta jostakin käsin, vaikka siitä puhutaan erikseen Raamatussa ja sitten on muuten tämmöisiä liturgisia ratkaisuja, mitkä sisältyy jo kirkkokäsikirjan moninaisuutta, että niitä on voinut valita. Ja esimerkiksi yksi tämmöinen vaikka jossakin vaikka lauletaan asetussanat. Ja se on semmoinen asia, että siis sehän on ollut niin perinteinen kristillisen kirkon tapa. Ja samalla meillä voi olla taustasta, että se erinäisistä syistä se on joskus kulttuurisesti vierasta. Ja siksi vaan niin pappi ehkä paikkakuntakohtaisesti miettii, että onko se hyvä vai ei. Ja näin, mutta eihän nämä ole semmoisia asioita, että mä en osaa sanoa, että onko ne niin yksittäisiä paikkoja, joissa vaan näin tapahtuu. Mutta et me oltaisiin esimerkiksi sidottu toimimaan tietyllä tavalla. Sama vaikka Isä meidän rukouksen laulaminen. Se on tapma, mutta eihän se ole mikään, että nyt näin on pakko tehdä. Miten mä menen nyt ihan toiseen aiheeseen, mutta koitetaan hakea vähän lihaa luitten ympärille tähän herätysliikekontekstiin. Mitä sä oikein sanoisit, jos sun seurakunnassa joku ehdotus, että pidetään Sionin kannella lauluseurat? Ei mitään ongelmaa, pidetään vaan. Niin, tai körttiseurat. Ei, no problem. Niin. Ja nämä niin kuin Suomen Elmut-kirkon herätysliikkeet, niin historiahan on se, että ne on syntyneet niin kuin isomman tämmöisen kirkon sisällä liikkeiksi, jotka on tuonut jotakin väriä, maustetta, jotakin rikastuttanut sitä. Mutta tavallaan niin kuin, siinä on ollut se ajatus, että niin kuin niiden jäsenet, ne ovat tämän suuren Evankelisluterilaisen-kirkon jäseniä, paikallisseurakunnan jäseniä, elävät siellä, mutta lisäksi heillä on tällainen niin kuin sen niin kuin ohessa joko niin kuin jännitteessä sen kanssa tai sitten sulassa sovussa sen kanssa, riippuu vähän tilanteesta. Tällainen myös niin kuin oma niin kuin esimerkiksi seuraperinne tai lauluperinne, joka sitten niin kuin elää sen niin kuin rinnalla. Ja se, mitä on tapahtunut varsinkin 2000-luvun aikana, on, että yhä enemmän herätysliikkeet, vaikka ne ovatkin yhä muodollisesti ainakin ne on niin kuin Suomen Evankelisluterilaisen-kirkon sisäisiä liikkeitä, mutta yhä enemmän niissä oleville ihmisille se herätysliike on muuttunut seurakunnaksi, eikö vaan? Ja sehän on myös havaittu siellä, että kun on ruvettu puhumaan messuyhteisöistä, on rakennettu tietoisesti, mikä on mun mielestä aivan viisas ja oikea tie. Eli se on rakennettu messuyhteisöjä, jotka pyrkivät niin kuin täyttämään kokonaan sen ihmisen niin kuin hengelliset tarpeet. Että ei tarvitse sillä kuin ennen vanhaan oli, että sakramentti käytiin hakeessa paikallisseurakunnasta ja sitten saarnaa mentiin kuulemaan rukoushuoneelle ja kokemaan kristittyjen yhteyttä sinne. Niin nyt tietenkin ihan oikein on ymmärretty, että ei tehdä tällaista, vaan niin kuin, että kaikki nyt mitä tarvitsee tähän hengelliseen elämään, niin voidaan hakea tästä herätysliikkeen toiminnasta. Mutta sehän on johtanut siihen, että silloin herätysliike on vähän niin kuin luonnollisesti ja ilman sen suurempaa niin kuin rummun lyömistä tai torven soittamista, niin se herätysliike on tullut kuin kirkoksi niille ihmisille, jotka sinne kuuluvat. Siis se on niin kuin tullut heille sen niin kuin hengellisen elämän koko skenaarioksi.
Ja tästä tulee sitten ehkä se kysymys, mä luulen, että mikä, jos vaikka kysytään sitten, että onko lähetyshiippakunnassa tilaa tällaiselle, niin voisi sanoa, että meillä olisi hyvin tilaa sille, että jos meille tulee ihmisiä, jotka haluavat vaikkapa järjestää körttiseurat tai Sionin kannalla seurat ja haluavat niin kuin tuoda jotain herännäisyyden tai evankelisuuden tai rukoilevaisuuden elementtejä, tai nyt kaikki muutkin, nyt en nyt jaksa luetella kaikkia erikseen, mutta jos haluat tuoda jotain niin kuin hyviä elementtejä sieltä ja rikastuttaa seurakuntaelämää, niin kuin se seurakuntaelämän niin kuin osaksi ja sitä täydentämään. Mutta ei niin, että meillä nyt tulisi joku tällainen lähetyshiippakunnan johonkin tiettyyn herätysliikkeeseen sitoutuva ja sen kokonaan niin kuin muovaama lähetyshiippakunnan seurakunta. Ajatellaanko me suunnilleen näin? Joo, mulla on aika samanlainen maisema kyllä. Ja juuri myös tähän viittasin, että mä ajattelin, että me ollaan varmasti tässä mainettamme avoimempia. Että meillä on ihan hyvin voinut näkyä jo monenlaisia tällä tavalla perinteitä seurakuntaelämässä. Ja voin olla yhteyksissä laulettu monen eri taustan vaikka hengellisiä lauluja ja näin. Mitä ongelmaa ottaa joitakin tämmöisiä käyttöjä eri yhteyksissä. Ja ajattelen, että ihmiset enemmän ja vähemmän näistä joka tapauksessa ammentaa. Että se, että jos tulee lähetyshiippakuntaan, niin sen ei tarvitse jotenkin tarkoittaa, että nyt minun täytyy irtisanoutua kaikesta vaikka tästä perinteestä. Ja eihän siinä semmoista asetelmaa ole. Ja tämä kysymyksen asettelu siitä, että onko tilaa tällaiselle, niin tämä kysymyshän tulee myös näitä herätysliikkeitä itsensä vastaan. He on nyt aloittaneet tämän kirkkokansa-hankkeen, mille tämä ohjelmaformaatti antaa ison peukun ja rohkaisee siihen, eikö vaan? Hyvä, tehkää vaan sitä ja sillä lailla. Mutta sanokaamme, että sillä tiellä voi tulla jossain vaiheessa eteen näitä kysymyksiä. Että sitten kun nämä seurakunnat tai kirkkokansan yhteisöt tai sillä, että kun ne kasvavat lähemmäs toisiansa ja niin kuin yhteistyö tiivistyy ja ehkä joskus jollain aikataululla tulevaisuudessa tulee jotakin, mitä me kutsuisimme kirkoksi, mutta en tiedä. Mutta siis, että niin kun nämä rupeaa menee yhteen, niin silloinhan tulee tavallaan se kysymys, että no tässä on nyt tämä porukka ja sitten tämä on tämä porukka. Ja jos ne on ihan niin kuin täysin erilaisia toimintatavoiltansa, niin siitä voi tulla, siis sanokaamme, että näiden kaikkien täytyy jonkinlaista tämmöistä niin kuin selvitystä tehdä keskenään. Jokainen joutuu kohtaamaan sen kysymyksen, että mitkä on niitä omaan perinteeseen liittyviä kysymyksiä, mistä on valmiita luopumaan. Ja mitkä on niitä, mitä oikeasti luterilainen kirkko 2030-luvulla tarvitsee. Ja mikä on semmoista vaikka kansankirkon perintöä tai oman herätysliikkeen perintöä, mikä oikeastaan ei ole niin välttämätöntä, että se tulevaisuudessa olisi keskeisellä sijalla ainakaan tulevaisuuden luterilaisseurakunnassa. Ja ehkä tästä mä palaan siihen yhtenäisyyskysymykseen, mihin viittasin, joka ei ole ihan helppo kysymys. Ja oikeasti tietysti mä toivon, että me tullaan kohtaamaan se kysymys, että olisi niin paljon eri taustoista tulijoita, jotka sitä kysyy, mutta siis se, että kuinka paljon voi olla moninaisuutta, että säilytään vielä yhtenäisyys, koska että se on hieno asia, että ihminen voi mennä jännittämättä kirkkoon ja sitten, että mikä olisi hyväksi, jos viitataan, että vaikka joitakin esimerkiksi tähän, jos haluaa vähän kuin kriittisesti kysyä, siis myös tähän kirkkokansa-liikkeeseen, että jos on yksittäinen tilanne vaikka, että samalla paikkakunnalla on 5 eri toimijaa ja he vuorosunnuntain vaikka pitävät sitten oman liikkeensä järjestyksen mukaisen Jumalan palveluksen. Ja jos on ainakin virsikirjoja täytyy olla ihan hirveän määrä siellä. Mutta joka kerta vaihdetaan eri laulukirjaa. Joo. Mä tiedän, minkälainen semmoinen kuin sixpack on erilaisia kirjoja siellä, että miten se menee. En tiedä kaikki yksityiskohtia, mutta juuri se herää se kysymys, että hetkinen, onko tämä se tapa toimia, että aina on erilaista, tai voiko kirkon sisällä olla ihan erilaisia, ja miten se pitäisi rakentaa, vai olisiko kuitenkin hyvä, että on yksi semmoinen selkeä, että joka ei mene yksittäisen yhteisön tai ihmisen toiveiden mukaisesti aina, mutta siinä ajatellaan, mitä se olisi itseä enemmän. Niin se voi sanoa, että kaikille on tietysti tämmöistä niin kuin höyläämistä tapahtuu, että haetaan sitä sellaista yhdistävää
keskusta, mikä on meille kaikille yhteistä ja mihinkä me sitten rakennetaan oikein se seurakuntaelämän ydin. Ja sitten nämä muut saa olla mukana sellaisena niin kuin mausteina. Ja kyllähän me niin kuin esimerkiksi lähetyshiippakunnan papit huomataan se ihan käytännön seurakuntatyö konteksti, että siis vapaus on tärkeä asia, joo, siis tämä liturginen tietynlainen vapaus, sitten että me ei olla niin kuin muotojen pakkopaidassa koko ajan, että mitään ei saa mennä eri lailla tai kauheita tapahtuu. Mutta siis mun kokemus ainakin seurakuntapastorina on ollut se, että ihmiset arvostaa sitä, että asiat menee Jumalan palveluksessa tutulla ja ymmärrettävällä ja ennakoitavalla tavalla. Siis se, että musta tuntuu, että meidän seurakuntalaiset ei erityisesti kaipaa sitä, että meillä olisi kauheasti aina koko ajan erilaista ja uutta ja suuria vapauksia ja pappi kokeilee tänään tätä ja seuraavana sunnuntaina tota. Mun kokemus on se, että sellaiseen ei ole ihan hirveän suurta kaipausta, vaan pikemminkin ihmiset on aika tyytyväisiä siihen, että Jumalan palvelus kulkee tavalla, jota ei tarvitse niin kuin aina ihmetellä, että mitä hän nyt mahtaa tapahtua seuraavaksi ja tällainen. Niin voisi sanoa, että tämmöinen niin kuin ajatus, että okei, jumalanpalvelustapojen ei tarvitse olla yhtenäisiä, se on aivan totta. Mutta se on myös käytännön seurakuntatyössä joskus vähän se on teoreettinen toteamus. Siis että se on kuitenkin aika iso etu kaikille, että on mahdollisimman paljon tällaista niin kuin yhtenäisyyttä ja ennustettavuutta ja näin. Kyllä. Saman viestin mäkin saan säännöllisesti vastaan. Ja sitten jos on tullut vaikka vielä vähän, miten se on, se villimmistä taustoista, siis semmoisista, missä on ainakaan ääneen lausuttuna ei ollut mitään selkeää järjestystä, niin ihmiset on hyvinkin onnellisia siitä, että oikeasti tietää, että mitä täällä suunnilleen tapahtuu. Ja se ei johdu siitä, että ihmiset on tylsiä ja ne ei tykkää asioista, vaan pikemminkin voisi sanoa, että silloin kun ei tarvitse ihmetellä, että mitä hän nyt on tapahtumassa tai mitä seuraavaksi mahtaa tapahtua, sen jälkeen, kun ihminen rupeaa olemaan kotonansa, niin hän voi alkaa tulla keskittyä siihen, mitä hän tekee. Siis ymmärrät sitä, että ei keskitytä enää siihen, että noustaanko nyt vai istutaanko ja mihinkä suuntaan käännytään ja näin, vaan sitten voidaan keskittyä siihen, että mitä pappi sanoo, mitä me veisaamme, mitä me rukoilemme. Siis että se Jumalanpalveluksen niin kuin hengellinen anti pääsee niin kuin tulemaan ja päästään niin kuin voimakkaammin siihen sisään, kun ei, siihen niin kuin sen käytännölliseen toteuttamiseen ei kulu niin paljon huomiota. Ja ehkä mä jotenkin tästä kokonaisuudesta nyt suhteessa herätysliikkeisiin näin ehkä lapsenomaisen naivisti haluan ajatella, että jos ja kun meillä on kuitenkin yhteinen perusta Kristuksen evankeliumin työssä, miten sen varaa halutaan rakentaa seurakuntia ja yhteinen luterilaisen tradition perintö, niin kyllä niistä on löydettävissä siis semmoinen yhteinen maisema, minkä äärelle rakentaa. Että ne on kuitenkin sit aika semmoisia pieniä nyanssikysymyksiä. Jotenkin tässä suhteessa, että onko me nyt kuinka monta laulua tuolta tai tuolta kirjasta. Tuntuu jotenkin aika pienet sivuseikalta, että ne on jotakin semmoista, mistä voisit kulkea myös eteenpäin. Itse kussakin yhteisössä, siis se, että löydetään, että mitä me halutaan vaalia, että kun me löydetään se yhteys. Että varmasti isompia ja pienempiä käytännön kysymyksiä olisi, ja mehän tietysti emme ole semmoisessa paikalla, että me voisimme sanoa herätysliikkeelle, että miten tulisi toimia tai mitä he tekemään, että heillä on oma matkansa ja tämä kirkkokansaliike, mitä heidän kulkee. Eikös me tätä varten tehty tämä podcasti? Niin, nyt kerromme. Mutta tietysti kun meitä on viesti, että me ilman muuta halutaan keskustella ja intohimoisesti etsiä yhteyttä, jos on ajateltu, että olemme sen isillemme velkaa. Lähetyshiippakunta on yhteyden puolella. Kyllä, se taas toisena julistuksena tästä. Ajatteleksä Joel, nyt ei lyödä vetoa, mutta luuleeko sä, että jossain vaiheessa lähetyshiippakunta ja nämä herätysliikkeet tai osa näistä herätysliikkeistä on yksi kirkkokunta? Kyllä mä todella näin toivon ja rukoilen se, että jos mun pitäisi ihan nyt tältä istumalta, niin kun nyt laitoit mut pahaan paikkaan veikkaamaan, harvemmin nykyään harrasta vedonlyöntiä, mutta mä luulen, että todennäköisintä on se, että ensin syntyy jonkinlainen herätysliikkeiden oma kirkko.
vuosimäärien X jälkeen. Ja että mä luulen, niin kuin teemme parhaamme, että voisi olla hyvä yhteys sinne ja keskustelu. Ja mä toivon, että me ollaan semmoisessa tilanteessa, että sen jälkeen voisi syntyä kirkollinen yhteys lähetyshiippakunnan ja syntymän kirkon välillä. Ja toki niin kun tehdään parhaamme, että voisi syntyä yksi kirkko, mutta voi olla, että siitä ehkä kulttuurisesta vieraudesta tai sen myötä niin se askel suoraan on liian iso. Mutta sitten kun aikaa kuluu ja jos ollaan tilanteessa, että voi syntyä riittävä luottamus, koska siitähän siinä lopulta on kyse. Että voidaanko me toimia yhdessä ja että miten noiden johto toimii ja miten noin. Ja voiko luottaa, miten julistaa ja toimii. Niin sitten kun on riittävästi kuulettu tätä matkaa, niin voi olla myös se tilanne, että hetkinen, että me ollaan niin lähellä toisiamme, että oikeastaan olisi hyödyllistä, kun me tehtäisiin toi asia yhdessä ja toi asia yhdessä. Ja, että oikeastaan, ja sitten tulee myös se kysymys, että miksei me saman tien olla yksi kirkko. Mutta jo siinä suhteessa, että vaikka ei oltaisi yksi organisatorisesti yhteinen kirkko, niin se, että jos me päästään tilanteeseen, että meillä on kirkkollinen yhteys, siis voidaan käydä toistemme messuissa, niin silloinhan me kuitenkin olemme jo yhtä kirkkoa. Mä ajattelen, että ehkä se tällä tavalla mulle näyttäytyy, että nyt jo voitaisiin omilla tahoillamme toivon mukaan olla rakentamassa yhteyksiä eri puolilla Suomea ja niin työntekijät kuin seurakuntalaiset, joilla rakentamassa sitä, että koska teologisia papereita voi aina tehdä, mutta lopulta on se, että onko meillä riittävä yhteys ja kaikille näille ihmisille ja onko riittävä luottamus. Ja mä toivon ja uskon, että koska samoihin asioihin me turvataan ja viime kädessä, niin että niiden varaa voidaan myös rakentaa ja löytää yhteys aikana. Niin, kyllä se ainakin sivusta katsottuna näyttää, että prosessit on käynnissä ja vaikkei niitä kukaan erikseen kuljettaisi johonkin suuntaan, niin ne vaan kulkeutuu itsestään, että Suomen evankelisluterilainen menee yhteen suuntaan ja herätysliikkeet ihan selvästi ei mene siihen suuntaan. Siellä kasvavat jännitteet on tällaiset ja herätysliikkeet samalla niin kuin on tällainen niin kuin koko ajan seurakunnan omaisempia. Että ne toimivat niin kuin seurakunnat yhä enemmän ja enemmän, niin nämä koko ajan tekee työtä sitä kohti. Ehkä meidän aika päättää päivän keskustelu tähän. Me on puhuttu erilaisia teemoja herätysliikkeiden äärellä. Kaikki ei tullut vielä selväksi, ja monta kysymystä jäljellä, mutta jatkamme innostuneena keskusteluja niin Eskon kanssa seuraavassa jaksossa, kun toivon mukaan myös herätysliikkeiden kanssa. Ja meidän rukouksemme on, että Suomessa voisi olla mahdollisimman monta luterilaista seurakuntaa, johon hyvällä mielellä ja hyvällä omalla tunnolla mennä mukaan. Jumala antakoon siihen viisautensa ja johdatuksensa meille eri paikoilla olla luterilaista kirkkoa Suomessa rakentamassa. Kiitos kun olet mukana ja siunausta sinun elämääsi.